a matter of your geographical location. Sinun maantieteellisellä sijainnillasi ei ole väliä. It is a matter of your surrender. Vaan kyse on siitä, että sinä antaudut. Surrender your life to Jesus today. Että sinä antaudut Give Jeesukselle your tänään. life to Jesus today. Anna sinun elämäsi Jeesukselle tänään. He says, I am the way, Hän sanoo, että minä olen tie, totuus and the life. ja elämä. There is no other way to go to God except Jesus. Ei ole mitään muuta nimeä, joka luokse mennä kuin Jeesus. There is no other way to salvation except Jesus. Ei ole muuta nimeä annettu pelastuaksemme kuin Jeesus. He says, I will come back. Hän sanoi, että olen I tulossa am the Alpha takaisin. and Omega. Minä olen alfa ja omega. I am the beginning and the end. Olen alku ja loppu. All powers has been given unto me. Kaikki valta on annettu minulle. He says, I am coming to give my reward to everybody. Hän sanoo, että minulla on palkkioni mukana kun tulen. What is your deed today? Mikä on sinun tekosi tänään? If you meet Jesus today, what will you do to him? Jos sinä tapaisit Jeesuksen tänään, mitä If sä you sanoisit the hänelle? judgment today, what are you going to account for? Ja jos tilinteon päivä tulisi tänään, mitä tekisit? Repent, my brothers. Kääntykää, Repent, veljeni. my sisters. Tehkää parannus sisareni. Repent, people of God. Your soul is very important to God. Sinun sielusi on hyvin kallisarvoinen Your Jumalalle. life is very important to God. Sinun elämäsi on hyvin kallisarvoinen He Jumalalle. wants to bless you. Haluan siunata He wants sinua. to serve you. Me haluamme palvella teitä. He wants to give you freedom. Me haluamme, että te saisitte vapauden. It is only Jesus that can give you freedom. Se on ainoastaan Jeesus, joka voi antaa teille vapauden. Only Jesus that can save your life. Se on ainoastaan Jeesus, joka voi pelastaa elämäsi. Jesus that can give you eternal salvation. Se on ainoastaan Jeesus, joka voi antaa sinulle iltaisen pelastuksen. Minä anelen teitä I am tänään. begging of you today. Minä anelen teitä Do tänään. not follow any false doctrine. Älkää seuratko mitään väärää Do oppia. not put your belief in any false God. Älkää laittako teidän toivoanne minkään väärään Do not Jumalaan. follow any desire of the flesh. Älkää seuratko mitään lihan haluja. Give your life to Jesus. Vaan antakaa teidän elämäni Jeesukselle. Follow Jesus. Seuratkaa Jeesusta. Follow Jesus. Seuratkaa Jeesusta. Jesus is calling you. Jeesus kutsuu sinua. May the blessings of the Lord fall upon you. Herran siunaukset May vuotakaa the ylläsi. power of the Holy Spirit fall upon you. Jumalan pyhäinen voima laskeutukaa May the ylläsi. healing power of the Holy Spirit fall upon you. Pyhän hengen parantava voima Holy laskeutukaa ylläsi. Spirit dwell among you. Jumalan pyhä henki asukoon teissä runsaasti. Jesus is calling to you today. Jeesus kutsuu sinua The tänään. Bible says God loves you. Raamattu sanoo, että Jumala rakastaa sinua. Hän rakastaa minua. Even yet we are sinners, Christ died for us. Vaikka me olemme syntisiä, Jeesus kuoli meidän He was puolestamme. chosen before the foundation of the earth. Meidät on valittu ennen maailman perustamisia. Before God entered the earth, He had already chosen His Son to die for us. Ennen kuin hän perusti maat ja taivaat, hän oli valinnut poikansa ja kuolemaan meidän puolestamme. What are you waiting for? Mitä sinä siis odotat? What are you waiting for? Mitä sinä odotat? Jesus calling today. Jeesus kutsuu sinua tänään. I pray that you will hear the words of the Holy Spirit. Minä rukoilen, että sinä I avaat pray that korvasi you will pyhän be hengen saved ääneen. today. Ei anna itsesi. God bless everyone. Herra siunatkoon kaikkia. Answers in Jesus' mighty name. Jeesuksen väkevässä nimessä. Amen. Amen. God bless you, brother. Thank you. No problem. Thank you, sir. Thank you.